No niin. Se oli hoidettu. Mikäs bonusobjekteja siinä edes oli? Mä en edes huomannut seurata. Their power became their undoing. They became the Ringwraiths. Yes, the Nazgul. But the Nazgul were destroyed. As are many who come in contact with the Rings of Power. Ja tervehdys vaan sinne streamit chattiin. Siellä kysellään, että onko tämä, että sekoitetaan, että onko tämä se eka vai toka osio hetkinen Middle-earth-peleistä. Ja tämä on se eka. Sitä toista mä en oo vielä pelannut edes ikinä. Mä oon hieman sitä testannut. Tosiaan omistan sen kyllä, mutta en oo vielä pelannut sitä kunnolla. Oi saatana, Karagoreja tulee. Katsotaas, mihin mä seuraavaksi mentäis. Mulla on itseasiassa aika lähellä tota. Tuo me voitais tehdä. Mutta katsotaas nyt. Tuolla olisi Warchiefi. Warchiefi. Ja tuokin on Warchiefi, joten meillä ei ole Klonkulle tehtävää tällä hetkellä ollenkaan. Joten me mennään tonne sitten. Kattoon, siellä odottaa se meidän joku vanha tuttu. Aha, oli tarkoitus kyllä vetää brutalaasi tossa, mutta vedetään tolla sitten. Oi. Jätetään nyt taisteleen keskenänsä sinne. Ei lähdetä haastaa nyt Karagoreja. Missäs meidän kaveri piileksii? Tätä mä aloittelin jo kertaalleen, mutta sitä sen peruin sen nauhoituskerran, niin kokeillaan nyt uudestaan. Some valuable information from this one before he lost his head. These grunts know nothing. We're wasting precious time. Wasting time? We've learned where they are keeping our blasting powder. What need have I of blasting powder? It's all part of the plan, my friend. Whatever leads us to the Black Hand is my only concern. So anxious to find the Black Hand. By all means, I will take you to him. With any luck, the Uruks have yet to discover the secrets of the blasting powder. We will need to free my men to find out. Do you believe the blasting powder can draw out the Black Hand? I pray so. Pelata ilman käsiä. At Uruk's Hollow, where many of my men are enslaved. I pray Eren too is there. I will handle the Uruks. Perhaps we can take a more stealthy approach and incapacitate them by using their weakness. Grog. Have you ever heard of Hithlis? It's toxic and is good for one thing. Poisoning orcs. Follow me. Okay. When I deserted the Black Gate, I fell sick. It was Eren who nursed me to health. Is she the reason you joined the tribesmen? Of the many, she is my most cherished. There are only so many camps my wife could have been taken to. Do you believe she will be at this one? My heart says yes. I hope for your sake she is here gone. No, toivotaan, että löydetään vaimoke sieltä. Saadaan teidät onnellisesti yhteen takaisin. Mikään ei ole parempaa kuin toimia rakkauden lähettiläänä. Missä se leiri nyt on? Tässäkö? Toivottavasti mä pääsen vähän hiipimään. Mä tykkään sneakata. Yrkkeä. Keep watch for Uruks. Be careful, Ranger. Joo. Katsotaas vähän ympärillemme. Muutama siellä ois. Pitäisikö mun koittaa ottaa teet oikeesti sillä melko hiljaa? Ei brutalaisia nyt. Oho,
Siitä vetäsi jonkun hämähäkin tai jotain. Hup. Ei. Tarvinpa hajottaa toi ihan piruutta. Ettei siellä mitään ollutkaan. Aloo. Ai, pelästyin kun tota tyyppi. Ei täällä kyllä ketään näy. Katsotaas täällä näkymällä. Hetkonen. En mä tiedä miksi mä tätä nyt haen, mut kiinnitti huomio. Se oli uusi juttu, mutta nyt ei luota sitä. Mä en täällä ketään ole. Eiku jaa, niin sä haluat mä kerään nää. Joo, mä oon taas tosi hyvin seurannut. Saatoin lukea viestiä tossa, kun pyöri se katskene, niin... Jaha, saatiin muuten uusi pointsikin, mutta meillä ei kyllä oo vielä. Eiku jaa, perhana, onhan meillä. Uusi kyky auennu. Eiku niin, olihan nää jo auki aikaisemminkin, mutta toi ei oo ehkä... Joo, tämä kyllä haluun. Herranjestas. Noe, nyt on kätevä. Kätevä skilli kyllä. No niin, oliko tässä joku juttu, että... Oliko tässä joku juttu, että niinku meidän piti nimenomaan myrkyttää noin örkit tai jotain? Where did you acquire this blasting powder? Traded for it. The blustery dwarf. We took his powder and left him our footprints. Pretty fair, if you ask me. You're proving yourself to be a strong leader. For a deserter. That is only because I leave the hard work to men like you. Okay. Lisää sitten vissiin hakemaan. Eks mä nyt sais... Vähän tappaa. Ei näköjään. Mennään nyt sitten sneakisti. Vähän teki kyllä mieli mennä repi kurkku auki, mutta ei sitten. Mun näyttää olevan jotenkin hienommat aseet kuin tolle. Musta tulee stikaria. Onks noilla jotenkin huonon näkö noilla yrkellä? No älä. Ihan totta. Noni, joko mä nyt saan tappaa? Ui saakeli. Kyllä. Karakori. Not so good. Not so good at all. Ja totta kai se on just siellä. Nyt se haistaa. Ottaa se haltu. Vapautetaan se tonne riehumaan johonkin. Ai, siellä jäi siihen. Missä se oli se? Saisin nähtyä sen sillä... No okei. Okay. Ei tehdä tästä nyt vaikeet. No niin, tossahan se. Okei, okay. Sitten matka jatkuu. Ilmeisesti striimissä tehtiin juuri... Kerron kohta. Darkness descends upon Mordor. Soon it will be impossible not to succumb. When we realized we couldn't fight the orcs, we started dressing up like slaves, sneaking into their camps to free the others. A bold strategy. Not really. Mostly, we'd end up slaves ourselves. At least we came dressed for the part. Noni, koetas nyt. When I was first rescued by the outcasts, they told me you led the search party for my head. I volunteered. Were you caught, our fellow rangers would have killed you. I could not let you suffer that fate.
niin todettiin striimissä juuri tähän leike siitä, kun mä sanoin, että tekee mieli vetää kurkkuja auki. Saadaan taas hyvää matskua johonkin kanavan esittelyvideoon. Se on kyllä semmosia lausahduksia, että... Semmosia lausahduksia kertynyt kyllä näissä striimeissä, että... Sitä varmaan pistää... Jos mä teen niistä jonkun esittelyvideon mun kanavalle, niin... Todennäköisesti se ei ainakaan kutsu ketään luoksensa. Että sellainen tervetuloa. Sano enemmänkin sillä, että joo, ehkä mä lähdetäänkin meneen, tää ukko on vissiin vähän sairas. No. Hei. Ei oo Hunting Silence edes käynnissä, mutta teki vaan mieli ampuossa sit. Mikäs täällä? Se ei ollut yksi niistä, mitä piti hakea. Tossa. Kukkaa. Noin. Jatketaanko me? This should be enough. Now all you have to do is drop it into their grog. Will the orcs not smell the poison? No. But if they spot you, I doubt they will drink from it. No niin, eli sneaky. The orcs are stationed by the front gates. For the sake of my men, keep to the shadows. I'll gather my men and wait. We'll stand ready to seize the blasting powder once the camp is clear. No voihan mä yrittää, mutta... Aha. Remember, Talion, don't be seen. These Uruks have killed many slaves for far less. Joo. Aa, niin että ne rupee tappelee keskenänsä sitten, jos kun ne huomaat, että joku on myrkytetty, epäilevät toisiansa. Okei, tää ei olekaan välttämättä ihan kauhean läpihuutojuttu. Tosta. Katsotaas pääseks mä... Joo. Oli tuolla olis se meidän mesta. Kukas mennä ton tornin kautta. Tuolla on kans tyyppi. Mieluusti ottaa nää nyt kaikki ainakin pois. Sitten mietitään. Sitten mä pääsisin varmaan tosta noin. Kunhan nyt kukaan ei huomaa mua. Täällä ei näy ketään. Täältä vaan. Siellä olisi meidän uus saatana. Miten mä oon näin soke? Katsotaas vähän tuolla näkymällä. Oiskohan tosta hirveästi haittaa meille, jos me vapautettais toi Karagori tuolta. Ainakin se sais aiheutettua hämmennystä. No wonder this stuff burns so well. Hämmennystä sais aiheutettua, että... Jos mä saisin niin ammuttuu... Täältä jotenkin tuon lukon. Hajalle noin. Se on vapaana. Ja te menette just juomaan sinne. Mä oon nyt pikkasen näkyvällä paikalla ehkä tässä, että... Onko mä mennä tänne? Rupetteko te nyt tappelee keskenänne? Tuolla on seuraava. Itse asiassa mennään tonne, kun tuolla ei näytä... Ei kun jaa, sinnekin just...
Tossa olisi yksi vapaana, mutta toivottavasti mä en jää kiinni. Oho, painoin ihan vääriä juttu. Okei, nyt tuli kiire. Nyt tuli kiire. Äkki piilo. Missä se on se? Mihin mä hukkasin nyt sen? Tossa se on ihan vieressä. Oho. Noni. Hyvä. Sitten vaan johonkin ylös. Älä nyt saatana jää mihinkään jumiin. Hei, nyt. Mene nyt, jumalauta. Soitatte, että nyt näe yhtään mitä. Ei! Huhhuh. Okei. Vähän säkälläkin jo selvitty tästä tähän mennessä. No! Voi vittu. Mitä siinä nyt tapahtui, kun siinä oli ihan selkeästi se vitun vittu. Se, että mä olisin saanut sen tapettua. Just. Mistä sitä nyt oikein? Okei, nolla stealth killi ja kaikkea, nice. Uskotteko, että meni ehkä vähän moti äsken justiinsa? No wonder this stuff burns so well. When you fight, what thoughts give you strength? The sun is black. Ehkä vähän moti meni. Oho, älä nyt jaksa hyppiä tolla lailla. Teet sen mitä käsken sun tekemään. Suorempi lähestyminen tähän homma. Noni, alas. No, hei nyt. The stink of this. I'm surprised they can keep it down. Mis täältä? Noniin, kiipes ylös nyt. Noi. Tuo on tietysti tuolla alhaalla sitten. Älä please oo ketään siellä nyt, joko. Hei. Vittu nyt. Noni. Oh my dear.
see you again. I knew you were alive. I knew it. There will be more battles, Talion. But we will find our peace. Mission complete, mutta jäi nyt kyllä ikävästi se bonusobjektiivi tekemättä, mutta ei se mitään. Ei anneta sen nyt häiritä. Mut joo, nyt ollaan opittu semmoset skillit. Ja tähän on itse asiassa hyvä lopetella tällä kertaa. Otetaan joku kunnon näkymä tähän. Noniin, tällä ei oo hieno. En tiedä mitä merkitystä tälläkin nyt oli. Mut joo. Semmosta tällä kertaa, ja tosiaan niin kuin tuossa jo aiemmin mainitsin, niin pahoittelut nyt siitä, tämä ei ole ihan sulava 60 fps tämä homma, mutta koitetaan kestää, ja että sitten muissa peleissä esimerkiksi tämän jatko-osassa se asia olisi sitä saatu korjattua, mutta ei siitä sen enempää. Joten meikä kiittää nyt seurasta, muistakaa tilata kanava, katselkaa tuota lisää videoita, jättäkää yläpeukku, jos tykkäsitte, ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro!